tässä taas. No, tässä oli tullut vähän mielenkiintoisia uutisia, tai no, mielenkiintoisia karmeita Meksikosta. Mä en ole muutaman kerran puhunut siitä, että miten musta alkaa tuntua, että, ja näyttää kovasti siltä, että Meksiko alkaa muistuttaa feodaaliajan tai keskiajan Eurooppaa siltä osin, että baronit ja muut mahtavat niin kuin hallitsee aluetta, keskusvalta on heikko. Tässä tapauksessa huumeparonit oikeasti ja kartellit pitää tiettyjä alueita maassa täysin hallussaan ja pyrkii ulottamaan kyntänsä ja vaikutusvaltansa lähes kaikkialle. Aiemmin se oli huumekauppaa ja ihmiskauppaa ynnä muita vastaavia sellaisia, mutta se on mennyt niin kuin avokadoon, maataloustuotteisiin ja muihin vastaaviin. Ja myös valtiolta varastamaan öljyä ja muihin. Eli se on ulottanut kaikkeen, mistä saa rahaa niin kuin kyntänsä, että se saisi siitä otettua ja huumekartellit rikastuu. Tosin se on hemmetin vaarallinen, niin kuin siellä oli Meksikossa niitä valtavia mosoleumia, niin kuin jossa on huumekauppia, että niin kuin ne on väkivaltaisen elämän elää ja muita pääpommoja, että niillä on hienoja. Tehdään vähän niin kuin tulee mieleen joku Egyptin hemmetin temppelit ja muita, että niille rakennetaan hienoja kuolleille hienoja temppeleitä ja muita. No, mihin muuhan sitä rahaa käyttäisi. Mutta yksi mihin on myös menty on luonnonsuojelijoiden kimppuun. Tässä on mielenkiintoista, että tässä oli joku toinen, joku erilaisen perhosten suojelualueella toiminut Raul Hernet Romero, no, löydettiin murhattuna tässä, että no, terävillä esineillä tässä, että se oli joku toinen tällainen joku Homero Gomez Gonzalez löytyi kuolleena kaivosta sinänsä, että eli jonkun El Rosarioin suojelualueella toimi johtajana, että hän on surmattu siinä, että tämä on sellainen perhostavattoma kuin miljoonia perhosia lentää Pohjois-Amerikasta talveksi ja niin päin pois tässä eestakasta, että tämä suojelualue oli sellainen lepopaikka niille sinänsä. Ja tätä aluetta uhkaa niin kuin laittomat metsänhakkuut, jotka on niitä yksi ja Meksikoa riivaavista laittomuuksista. No, kartellit ottaa tämän haltuun. Eli tämä on hemmetin isoa bisnestä sinänsä tässä vaiheessa. Eli tässä vaiheessa kartellit ottaa niin kuin, no, ei ne välitä luonnonsuojelusta tai muita vastaavia. Tässä olisi niin kuin luonnonsuojelijoillekin pikkusen mietittävä, että eikö nyt nämä kartellit kannattaisi saada kuriin tai muita vastaavaa. Että jotenkin saataisiin tämä hemmetin rikollisuus kuriin. Mä oon puhunut, että ne koko ajan yrittää uusia keinoja, niin kuin se tunnelijuttu, 1313 metriä pitkä tunneli Yhdysvaltain ja Meksikon rajan välillä ja 10 metrin syvyydessäkin vielä. Että siinä on aika hienoa, ja kun on valaistuksella, ilmanvaihdolla ja niin päin pois. Että tavaraa halutaan sinne Yhdysvaltoihin vielä, ja ilman mieluusti tullia, tai no, ynnä muitakaan vastaavia asioita. Ja tämähän on ihan käsittämätön ongelma, mikä on alkanut tulla oikeasti. Yhdessä vaiheessa mä ajattelin, että Meksiko on niin kuin, no, USA:n alapuolella vähän öljymaa ja ehkä vähän levottomuuksia sinänsä, mutta ei näin pahoja. Mutta se on koko ajan tuntunut pahentuvan. Niin kuin siellä ne huumeparonit on oikeasti paroneita omilla alueillaan. Ja ne päättää, kuka elää ja kuka kuolee, minkälaiset rangaistukset on ja mitä siellä voi tehdä. Ja sehän oli se Meksikon, siellä se yksi huumepomo, jota pidätettiin, yritettiin. Sanottiin, että ne poliisit yllättyi, että se oli siellä, että niiden tarkoitus ei ollut edes kai pidättää, mutta niiden oli kai pakko. Ja sitten hommasta tuli vähän sotkusta, että valtio pakotti eteenpäin sotilaita lähetettiin, mutta huumekartelli pisti koko kaupungin täysin seis. Oli se Helsingin kokoinen kaupunki tai isompi, jonka ne pisti täysin pois. Ei voinut helikopterit, kun oli IT-aseitakin, ilmatorjunta-aseitakin niillä kartelleilla ja torjui sen kaiken. Ja ne päätyi sitten vapauttamaan tämän kartellin johtajan, se Sapon poika. Ja myöhemmin se poliisi, joka pidätti sen, niin ammuttiin. 155 luotia, kun me ammuttiin siihen autoon. Joo, someone want to send a message, hei. Joku lähetti kyllä viestiä aika selvästi sinänsä, että tälle ei käy. Ja en mä tiedä, saatiinko niitä ikinä kiinni. Onhan suomalaisiakin niitä jotain ihmisoikeutta, jotka meni jossain bussimatkalla ja muita edelleenkään saatu oikeutta. Sitä edelleen löytyi Areenasta se dokumentti. Joo. Ja nyt se oikeasti on alkanut kaikista muista, että nyt on mennä jo luonnonsuojelualueelle ja muillekin vastaan. Kaikista, mistä saadaan rahaa. Eli Meksiko on
on menettänyt kontrollinsa. Ja se on luultavasti korruptio on mennyt niin läpi sitä yhteiskunnassa, että poliitikot tai muut ei enää pysty, niihin ei enää voi luottaa. Kansa äänestää, mutta mikään ei muutu. Ja mä en oikeastaan enää tiedä, miten Meksiko aikoo tästä tilanteesta selvitä itsensä. Ja aikooko se pyytää Yhdysvaltoja apua? No, poliitikot on korruptuneet, että ne haluaa torjua, ettei USA puuttu sitä. Trump sanoi, että hei, me voidaan auttaa, mutta se Meksikon presidentti sanoi, että ei tarvitse, me hoidetaan tämä. No, ei näytä oikein siltä, että saadaan hoitoa sitä asiaa. Eli tässä koko ajan tällaiset tyyliset uutiset pahenee vaan. Luonnonsuojelualueella tapetaan luonnonsuojelijoita. Koska, no, ne on alueella, jolla on arvokkaita asioita ja muita. Eli pahemmaksi vaan tuntuu menevän. Eikä oikeastaan tiedä, miten se Meksiko paranee tästä asiasta. Sinänsä alan jo ymmärtää, minkä takia Trump rakentaa sitä muuria, hei. Se haluaa pitää, että se jollain tavalla olisi kontrolli siihen niihin huumeparoneihin ja kartelleihin, että jotain edes pystyisi tukkimaan sinänsä, ettei ne pysty hyödyntämään sinänsä. Ja miettikää sinä, kaikki se karavaanit, jotka sieltä tuli, ihmiskaravaanit, ne haluttiin hajottaa, että me kartellit pystyy yksittäisiä ihmisiä hyväksikäyttämään, kiristämään ja sitten laskuttamaan niistä, jotka haluaa Yhdysvaltoihin. Eli jokainen laiton maahanmuuttaja saattaa olla, että se rahoittaa kartelleja. Eli mitä tässä oikeastaan pitäisi tehdä sitten? Ja nyt ne niin kuin menee tappamaan luonnonsuojelijoita, koska ne häiritsee niiden bisneksiä. Ja hallinto ei oikeastaan voi mitään. Tässä kaikki. Jatko.